Vaikaa mitäs. Sä oot nyt vähän päällä. Oi ei! Jaa, no! Ei voi, voi ei. Mutta mikä kiinnostaa? Total Recall, Fry Hard, Mean Grills. Fry Hard kuulostaa hauskalla. Game of Cones. Aju Sashimi, tällaisia. Niin mikä? Try Hard. Night of the Living Bread. Night of the Living Bread. Okei, okay, otetaan se. Tää on sitten varmaan vähän kahjo. Okei, okay, eli seuratkaa ohjeita ja tehdään niin monta kuin ehitään. Ja tässä on nyt tämmösiä undead items, niin sitten kun ne karkaa tuolta, niin ne pitää saada ne kiinni. Okei, kokeillaan. Tossa ohjeet. Meni ohjeet jo. Yes. Sitten, tosta vaan ohjeita mukaan. 5 minuuttia aikaa. 4 minuuttia aikaa. Elikkä leipä. Mistä on leipä? Joo. Ja nyt! Noi ei saa tippua! Okei, okay, aivan. Joo, tää taisi olla itse ihan supervaikee. Voidaan ottaa sit joku toinen noista alkuun. Joo. Miten tässä tehdään mitään? Tässä on leipä. Näitä pitää niinku yhdistää ja... No. Miten? Otan niinku siitä kiinni. Apua, tää oli ihan supervaa. Miten? Paina jotain nappeja. Mä tiiän. Näit vaan niinku nappaat vaan jos näin kiinni ja sit näit vieritetään niinku ja tehdään tämmönen shubi näistä. Hyvä! Ei tiputtamassa, tiputtamassa! Okei, otetaan toinen jakso. Tää on jotenkin ihan tosi brutaali. Tää on tosi brutaalia. Mä otin helpoimman. Over easy. tää on tosi vaikee silti. Alla pysty selektoimaan, okei. Okay. Noniin, okei. Okay. Paahdetaan paahtoleipiä, laitetaan voita. Helppoa, eikö? Mikäs se oli? Se oli leivänpahdi. Joka valmistui. Oo. Eli tässä on sit semmonen niinku hyppäysnappi myös. Mut se tekee siitä niin säälittävän hypyn. Tässä on joku tämmönen niinku... Mä yritän kingetä. Meidän täytyy itse asiassa varmaan... Timpa. Joo, yritetään yhteistyötä. Nyt se kohta räjähtää. Oi oi! Yes. Sinit. Ja nyt joku, ottakaa veitsi, laittakaa siihen voita. Täältä tulee. Missä on veitsi, missä on mä löysin siis veitsi. Miten mulla on voita, mulla on voita. Yes. Yks on valmis, yes. Mulla kukkapurkki. Nyt se kohta pomppaa, kohta pomppaa. Joo, tässä pitää keksiä jotain hienoja kinkeämistä tapoja. Onks pelannut semmoista kuin I Am Bread nimistä peliä? Oon mä tainnut, ja oon mä vähintäänkin kuullut sitä, mutta tää on sen jälkeen tullut. Mä en tiennytkään, että leivät haluaa tulla paistetuksi. Oho! Tänne väliin pitää vielä päästä. Ei! Ei. Sulla on joku taktiikka tossa kiipeämisessä selkeästi. Joo, mä oon pelannut tätä ennenkin. Eli melkein. Kerätkö sellaisia pelejä, mitä voisi pelata lasten kanssa jossain vaiheessa? Joo, mulla on jotain semmosia kanssa. Tai siis pelaankin jo nytkin jotain, mutta tää on liian vaikee. Tää on aikuisillekin ihan hermoja raastavaa. Vai ei. Timppa voitelee. Se I Am Bread on ilmeisesti ihan hyvä. Noin, aika jees, loppuu. Mä saan itseni. Hyvä. Mä tuun siihen hollille. Jee. Noni,
voita, kiitos. Mä just sain edelliset voideltua. Voi on pakenemassa pöydältä! Oi. Okei, okay, täältä tulee. Täältä tulee vielä yksi. Eiks mä oon tarpeeksi paistunut? Voi ei, ei taida olla. Sun täytyy tulla uudestaan. Noniin, mutta tästä tuli yksi. Tätä pelataan. Kiipeä tätä lautasta pitkin. Nyt mä pääsin, sain itse. Mä oon jumissa. Haha. Nyt minut voi paistaa. Ja voidella. Voidelkaa minut. Sä oot nyt vähän päällä. Oi ei! Jaa, no. Ei, meidän ei voi tippu! Okei, tossa tuli uusi. Jos mä oon vaan passiivinen nyt tässä. 8 sekkaa aikaa ei kiirtä. Kuka on vihreä? Minä! Mä en pääse! Sä olit kukan alla. Tää oli tää super easy taito. tää on aika sekopäinen peli. Oo, 3/4. Melkein saatiin kaikki. Okei, sama vai toinen? Olisiko sama? No niin, nyt tiedätte mitä tehdä. Mutta kuus leipää pitää saada. Eikö se on 4? No sano, niin no siis se sanoo tekstissä, että 6. Mut sitten niinku tässä pelissä se on... Mitenkö tää kiipeäminen toi? Sitä pitää vaan harjoitella. Ui! Pitää tällä kingetä ja sit niinku samaan aikaan hypätä. En paistunut tarpeeksi. Nyt siellä on yksi vihreä leipä. Nonni. Tää on näin vaikeeta. Ai. Sillä lailla, himuta, hyvä. Yes, just. Meidät molemmat saa voidella. Joo. Yes. Nonno. Halleluja. Okei, vihreä on paistettu ainakin. Yes. Jee. Yeah. Tiimipeliä. Aika lailla jo. Okei, mikäs sitten? Fry Hard, olisiko seuraavaksi? Nää ei välttämättä ole järjestyksessä vai onko nää? No joo, okei. Okay. Bacon and eggs. Watch out for the sniper. Niin. Okei. Okay. Ja sit toi, että pitää osua noihin Cougar-knopseihin, noihin, mistä säädetään päälle se levy. Kyli. Eli bacon ensiksi. 2 baconia ja 2 noita
Laittakaa ne tänne. Pannalle. Nää munat pitää muistaakseni rikkoa. Pistä vaan se muna sinne. Sinne tota. Mä pistän tää samalla päälle. Oi ei, nyt se hajosi. Nyt se hajosi. No vähän uuden. Okei, se meni rikki. Mä oon hyvä rikkoa näitä munia. Mitäköhän ne saa? Pitää ehkä laittaa joku silta. Joo. Onko tää lautanen? Tai, no, lautanen käytössä. Noniin, nyt se täytyis jotenkin saada rikki tossa. Pystyykö se hyppii sillä? Kyllä. Oh-oh. Sinne. Ei toiminut. Tarvii jonkinlaista hittiä. Täältä tulee rukka. Nyt meni rikki. Mä sain niinku achievementin siitä, että joku oli kiskonut noita suola- ja pippurisirottimia tyhjentänyt tai jotain tämmöstä. Aha! Joo, mä tyhjensin, tai siis se kaatu, niin mä heitin sen pois. Tai siis oli tarkoitus nostaa pystyyn. Pitääks ne saada lautaselle? Eiku ne on jo vielä... Baconit ei ole vielä poistuneet, eikö? Eiku on paistunut? On. Eiku, no ei ole vaan kypsiä noin. Okei. Okay. Joo, ei tarvinnut saada lautaselle. Kätevää. Oo. Sinillä on aina näitä outoja pelejä. Joo, grillataan vaan. Niin, grillissä. Sinillä on aina tämmösiä outoja pelejä. No, jollain täytyy olla. Okei, okay, eli tässä pitää varoa, että nää ei niinku... paistu liikaa. Ja listen out for the weather reports. Okei. Okay. Eli varokaa säätiloja. Elikkä... okei. Okay. Ai niin, tähän täytyy ensin tehdä joku silta. Okei. Okay. Good enough. Good enough. Eli ensiksi täytyy paistaa... Ei, hetkinen. Meidän ei tarvikaan varmaan tuoda näitä puneja tänne. Paistetaan vaan nää... jutut. Mä siirrän ton punin pois. Onko ihan varma? Okei, sini on valmis. Ja. Jes, yksi tehty. Noniin, makkara menee hotdogiin. Noin. Tarvitaanko sämpylöitä vielä lisää? Ehkä.
en saanut sämpylää sinne. Molemmilta puolelta voi paistaa. Joo. Tai varmaan pitää. Kuka on keltainen? Okei, mä oon täysin kypsä. Noin. Nyt mäkin oon kypsä. Minä olen pohja. Pohja on väärinpäin. Sä oot mun päällä. Noin. Noin. Nyt. Ensiksi pihvi ja sitten vasta leipä. Sini on hyvä kinkeämää. Tää miten on... se toimii? Tohtori annut sille nyt tilaa vähän. No niin, joo. Noin. Noin, hyvä. Jee. Se ei pihviä mun mielestä ollut kesken. Mä haluaisin tän pelin pitchin kuulla, että niinku... pelin kehittäjä selittää niinku muille, että mikä se niinku... tää artistinen visio on tässä näin. Scone in 60 seconds. No, mennäänkö järjestyksi? Mennään vaan. Try hard with the vengeance. Okei, okay, tämmönen aamupala. Se on veitsi. Tässä on liha. Meni rikki. Joo, niin nää leivät pitää paahtaa. Joo. Sai munan rikki. Tällä veitsellä vaikka. Joo. Okei, mitä puuttuu vielä? Onks meillä pahdettu leipä? Ei taida olla. Missä se pahdin? Ai tuolla. Niin, veitsillähän nostaa noin. Helposti rikki noin munat. Ilmeisesti. Mä en pääse tonne. Noniin, tarvittiin vaan yksi. Noin. Jes. Noniin, meitähän alkaa... Niin, alkaa sujuun tää. Kohta voidaan laittaa toi
Very easy mode pois. Scones. No niin. Mikä on skone? Scone. Se on joku tommonen... En mä tiedä, joku jenkki juttu. Miksi on jotain marenkia? Marenki, okei. Eli marenki, jos on kahdenlaista täytettä. Joo. Ja aina kun saa jonkun valmiiksi, niin saadaan lisäaikaa. Okei. Se on niinku täytetty niinku keks. Poliisi asia. Nyt vaan valkoisia. Eikö hetkinen niin? Sitä on ollut enemmän. Kootkaa joku noita. Mä kokoon. Jos mä pääsen liikkumaan. Noin. Mäkin voisin koota. Siinä on yksi. Tuossa. Noin. Sitten yksi punainen vielä. Juu. Yhteistyötä. Noin. Äkkiä! 13 sekuntia aikaa. Eli vielä lisää. Vielä lisää. Oi! Vieläkö niitä tarvii? Totta kai. Etenkin jos tää on poliisiauto, niin... Nehän elää donitsi. Eihän nää donitsia. No niin. Jollain enää. Äkkiä voi koota! Noni, 6x5. Aika hyvin. Okei, päihin vielä yhden. Onko se sitten Game of Cones vai Now You Sashimi? Mistä toi on? Olisiko se... Sashimi? En tiedä kyllä. Mm. Jotain japanilaista. California Rolls, okei. Okay. Winter is coming, summer is coming too. Ice cream tubes, waffles and banana splits. Okei. Okay. Kokeillaan vaikka tämän. Joo. Eli tässä tosiaan voi muuttua toi sää, tai siis vuoden aika. Okei, mä tuon jotain palloja. Nää muistaakseni sulaa sit matkan varrella, että pitää olla nopea. Haha, melkein! Oi ei! Valkoinen sula. Onks tästä mitään helpottavaa? Että hän muuttuu liukkaammaksi, mitä enemmän se sulaa. Joo, tää ei oo ihan helppoa. Tähän täytyy laittaa varmaan joku vielä parempi, millä tätä saa. Yes, yksi on valmis. Okei, sitten. Seuraavia.
kuka tota... Hetkinen, mitäs tälle panaa nyt? Olisiko ne tiputettuu tänne? Joo, toi on ihan loistava. Saat vaan sen silleen niinku... Joo. Mä yritän... I'm coming in. Noin. Noin. Missä kirsikka? Yes. Okei, sit vie vohveli tuolle lautaselle. Mä tuon mansikkajäätä. Joo. Pitääks toi paahtaa jotenkin? Mä en tiedä. Ehkä. Tai sitten ei. Vai ehkä tai ainakin tuolle lautaselle pitää saada se. Joo. Pitäksiä saada sit valkoinen. Hei! Nyt toi... Juu, se olisi pitänyt varmaan paahtaa, koska toi meni nyt kiinni. Okei. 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 Vai oliks se vaan... Oliks se uusi? En mä. Joo, sieltä varmaan tuli vaan uusi. Okei, okei. Bananas sitten. Eikö ei oo kirsikkaa tässä? Okei, nyt vaan yritän hypätä siihen. Miksi nyt on? Bananasplitti on ok, eli tää on ainoa mikä meiltä puuttuu. Muistaakseni tässä jaksossa oli ennenkin jotain ongelmaa, et se... Noniin. Okei, okay, miten se meni? Se oli vaan, no siis se vaan piti saada kingettyä se vanilja siihen vohvelin okay, päälle. Noniin. Nice. Nyt oli oikein okay, hauska. Kaikkea sitä on tullut tehtyä. Hirveä ressi. Joo. Oli joo.